Taukotorstai ja Korpi Forestas, tervehdys. Sellaista ajatusta pyöritellyt tässä näin, että kun meillä on siellä työpäivässä on niin kuin erilaisia taukoja, ainakin pitäisi olla erilaisia taukoja, riippuen vähän niin kuin työtehtävästä ja työpäivän kulusta, niin on myös niin kuin eri mittaisia taukoja. Ehkä niistä pisimmistä niin voitaisiin ehkä puhua niin kuin ruokatauoista ja sitten on kahvitaukoja ja sitten on tämmöisiä mikrotaukoja, jotka niin kuin jonkun ajatuksen mukaan on tämmöisiä niin kuin 30 sekuntia-3 minuutin niin kuin taukoja siihen niin kuin työpäivään. Niin, tuossa Anun kanssa niin kuin, tultiin tämmöiseen tulokseen ja lanseerataankin tästä tämmöiset kuin nanotauot. Eli nämä on niin kuin alle 30 sekuntisia taukoja, eli 10, 20, muutaman sekunnin niin kuin hetki sinne sun työlomaan, jossa sä voit hengähtää, katsoa ehkä ulos ikkunasta tai sanoa jonkun mantran itsellesi tai tämmöistä näin. Ja näitä tämmöisiä pieniä taukoja kannattaa myös niin kuin ottaa sinne pikkutehtävien väliin. Esimerkiksi niin kun sähköpostia kirjoitat, niin aina kun aloitat uuden, niin otat sen pienen hengähdyksen, sen pikkutauon siinä. Niin jo tämmöinen tauottaminen ja tämmöistenkin taukojen niin kuin huomaaminen ja tuominen siihen päivään, niin auttaa sua jaksamaan paremmin. Että tällaisia ajatuksia tällä kertaa ja Korpi Forest kiittää, Taukotorstai kiittää, moi!